Tervetuloa taas testitäärisin pariin. Tänään mulla olisi vuorossa jalkareeni ja mulla on pieni voimakausi menossa. Itse asiassa mä suoritan tällä hetkellä kova ydin voimatreeniohjelmaa. Mä haluaisin pikkusen vielä nostaa mun voimatasoa ylöspäin ennen kuin mä lähden Espanjan treenaamaan Dorian Yatesin kanssa. Joten mä vastikäänä äsken heräsin itse päiväunilta, joten mä olen hieman väsynyt, silmätkin menee vähän kieroon. Niin mä nappasin just äsken naamariin synkrineen. Tää on aika mukavan toimiva lisäravinne. Itse asiassa tää on yhteen mun lemppareita pre-workoutteja. Tää on termogeeninen boosteri. Eli varsinaisesti tää ei oo mikään treenibooster, vaan tähän niinku enemmän rasvan polttoa. Mutta tää kyllä herättää kehon kivasti. Joten nappasin yhden synefriinen naamaan. Ja siihen päälle sitten 3 vortexia. Tästä mä oon paljon puhunut. Tää on insuliinimimikoja. Toimii todella hyvin varsinkin Rebet-dietillä ihmisille. Ja hyvän intran kanssa tää on erittäin toimiva pumppikombo. Elikkä näillä kulmilla herään. Ja näillä nappuloilla mä turpoon isoksi. Ja nyt on laitan mun intra vielä tulille, eli mun lempi aminohappokombo, BCA ja EA mixin, Amino Wake Up, toimii muullakin kuin vasta herätessä. Mä käytän itse tätä ja melkein kaikki mun valmennettavat käyttää tätä myös intrassa, eli intra koostuu tästä. Koska voimailussa on nimenomaan erittäin tärkeää se, että verensyvirto koko ajan tapissa. Sä et saa hetkeksikään väsähtää, kun sä menet raskaisiin nostoihin. Vaan sun pitää kokea sen pieni sokerihumala tavallaan päällä. Niin. Cluster Carbs. Mielestäni itselleni ainakin kaikista toimivin hiilarin lähde intraan. Joten tätä lähetään tuonne sekaan Amino Wake Upin kanssa. Ja sitten kolmantena, ei ole lisäravine, mutta Himalajan suolaa mulla on tässä purkissa. Tätä mä laitan yleensä, vähän riippuu kuinka paljon suolaa mä oon käyttänyt päivän aikana, mutta nyt menee 1 grammaa ainoastaan tuonne shakerissakaan. Mulla on tällainen grammamittarikin, eli 1 scoopi vastaa 1 grammaa, eli se on tosi helppo mitata päivän suolat. Mä mittaan tuolla mitalla, montako mitallista on päivän aikana esimerkiksi aterioihin, niin mä tiedän kuinka paljon suolaa on päivän aikana. Nyt on intra laadittu shakerin, ei muuta kuin salikammat kasaan ja menoksi. Thank you.
Alrighty. Kyykky meni suht ok. Viimeisessä kyykky saarissa meni jopa kaatua heti siinä alussa. Horeni vähän takaisin, se oli vähän nihkeä. Mut kyykky meni läpi mulla, niin kuin ohjelmassa luki, 220 oli tänä päivän paino. Seuraava liikkeenä mä tein hakkikyykkyn kapena, kaksi sarjaa. Pidä sitä 6-18. Mä laitoin levyt täyteen. Mä käytän kuminauhoja tässä liikkeessä. Tää PT-10 hakkikyykky toimii vähän paremmin, jos lisää kuminauhoja tonne. Saa vähän paremmin vietyä sitä etureisellistä puristusta siellä ylävaiheessa. Mut katsotaan paljon lähtee. Siellä on 7 levyä per puoli nyt. Tää on oikeesti aika raskas kuorma. Tän jälkeen mulla olisi vielä maastavetoja ohjelmassa, mutta mä tein ne suorialun maastavetona, enkä normi maastavetona, koska mä haluan kehittää enemmän pakaraa ja takareisiä. Sitten vielä vähän ojennuksia loppuun ja se on siinä tän päivän kovaudin voimatreeni. Tää on tosi hyvä ohjelma, jos haluan nostaa nopeasti 6 viikossa voimatasoja ylöspäin. Erittäin onnistunut treeni taas paketissa. Ei voi kun tehdä hyviä reenejä, kun on hyvä ohjelma käytössä. Tällä kovaudin voimaohjelmalla, kun mä sitä aikoinaan silloin tein, niin mä nostin tosi korkealle mun kyykkyä ja nimenomaan penkkipunnerusta. Niin sen takia mä valitsin tän ohjelman tähän loppuvaiheeseen vielä Suomen päätä ennen Espanjaa lähtöä, koska mä tiedän, että Dorian Yatesin treeneissä suoritetaan liikkeet helvetin isolla kuormalla ja päätyn asti. Niin mä ajattelen sen näin, että jos mä nostan mun voimatasoa nytten vähän korkeammalle tai sen huippuihin, missä ne on ollut, niin mä myös kestän ne Dorianin treenit hieman paremmin. Ulkomaille muuttoon ei oo kuin enää sellaiset 4-5 viikkoa. Asiat alkoi olemaan pikkuhiljaa kondiksissa senkin suhteen. Pieniä ongelmia aina tullut vastaan, mutta ne on saatu ratkottua. Kaiken kaikkiaan fiilis on hyvä ulkomaille muuttoa varten. Tai eihän tää varsinaisesti ulkomaille muutto on. Mä muutan pois Suomesta ja mä lähden reissaalle ympäri maailmaa. Elikkä mä en muuta mihinkään paikkaan, vaan mä lähden seikkailemaan. Pyhiinvaellus. Jos hyvät treenihommat teitä kiinnostaa,
description boxissa on linkki mun ohjelmiin. Klikatka sitä, ottako ohjelmat haltuun. Kiitos kun katsoit videon taas alusta loppuun. Nähdään heti ensi kerralla.